Puolustusvoimapani ja Ioni tässä morjesta! On jälleen aika kaivaa tierlisti. Nyt voisi jo sanoa, että melko syvältä, koska ei tehty pitkään aikaan tierlistiä livenä striimissä. Mutta nyt on taas sen aika. Aattelin valita tämmösen helpon, kevyen, nopean, vähäosaisen tierlisti heti ensimmäiseksi. Eli Suomen vaakunat, 309 vaakunaa. Kaikki laitetaan tuttuja turvalliseen absoluuttista bängeristä justiinsa kategoriaa. Mä en tiedä varmaan kuin yhden tai kaksi tai yhden mä tiedän varmasti, ehkä kaksi. Mutta se ei haittaa. Me arvostellaan tänään vaan graafista ilmettä. Koska näitä on näin paljon, niin me ei ruveta analysoimaan näitä hirveän tarkasti, joten mennään ensifiiliksellä. Minkä ensifiiliksi se herättää meistä? Voitte kirjoittaa sinne kommentteihin sitten, että mitä sä olitte mieltä minun mielipiteestä teidän kotikuntanne vaakunasta. Ja mikä on teidän mielestä hienoin vaakuna? Samalla kun kirjoitatte sitä kommentteja, niin muistakaa lossauttaa sitä subscribe-nappia tuossa alhaalla, koska minun YouTube-kanavalle on tullut viime kuussa 2 uutta subscribea. Joten eiköhän tehdä ensi kuusta parempia, nostetaan se ainakin 4, joten 4 ensimmäistä kun näette tämän minun puheeni, lossattakaa sitä subscribe-nappia. Okei, ensimmäisenä meillä on täällä tämmönen vaakuna, tässä on punaista ja valkoista. Miten mulla tulee tästä tämmönen Aasia-meininki jotenkin mieleen? Tää voisi olla jossain Assassin's Creed-pelissä. Ihan kiva tommonen niinku mutta mulla ei mitään hajua mitä nuo, onko ne niinku heiniä? En tiedä. No jaa, ei oikein herätä mitään mielenkiintoa. Se oli akaa, no jaa. Seuraavana! Nyt on kuulkaa jumaliste. Tässä on vaakunoitten vaakuna. Jos esimerkiksi Dark Soulsissa tai Elden Ringissä saisi laittaa kilpeä omaan grafiikan, tai tiedättekö joku semmonen keskiaika roolipeli, missä saa niinku omalle killalle, omalle valtiolle tehdä semmosen vaakuna, että se vaakuna näkyy niinku lipuissa ja kilvessä ennen kaikkea, kun tossa on vielä toi vaakunahan on tommonen kilpi, niin tommonen kilpee. Ja kyllähän vastustajat juoksee satana heti kämpille, kun ne näkee, että 2 viikatetta tulee. Kuolema tulee. Eikä pelkästään 1 kuolema, vaan 2 kuolemaa. Keskiajalla, kun nämä on tapellut toisiaan vastaan, niin ne on tapellut ihmiset 2 ennen kuin ne on ehtinyt kuolla. Kerran tappo 2. Tää on aivan helvetin siisti vaakuna. Ja se on Alavieskan vaakuna. Onko Alavieskalla tapettu ihmisiä viime aikoina? Koska toi vaakuna antaisi vähän osviittaa, että on. Valmistautukaa kaikki loukkaantumaan. Tässä tierlistissä ei ole hyvää oloa kellään. Alkoi aika vahvasti. Heti toinen meni absoluuttisesti bängeriksi ja mä en oikein näe, että mikä voi olla siistimpi kuin tämä. Seuraavana meillä on tämmönen, missä on 4 väriä, tai 4 tommosta ja kaikissa on, mikä tuo, apila. 5 apila. Ihan jees. Eipä tästä paljon muuta voi sanoa. Asikkala. Ihan jees. Sitten on 2 sätkää. Ja sit niistä nousee vielä savua. 2 tupakkia ristissä. Ja niistä nousee savua. Tuo on vielä tommonen erikoinen tupakki, että siinä on niinku 2 filtteriä. Molemmissa päässä filtteri. Niin se voi päättää, että kummasta puolesta sä poltat sen. Koska mikä muu tuo on mukaan kuin tupakka? Laastari. Voisi olla myös 2 laastaria päällekkäin. Ja nuo on veritahroja. Jompikumpi. Mutta mä valitin, että se on tupakka. Asikainen. Eiku askainen. Mikä on askainen? En tiedä, mutta teidän vaakuna on ainakin aika paskainen. Aika makia, koska tupakki on siisti. Oho! Nyt on muuten siisti. Tuommoinen rataas ja siitä nousee 3 ruusua ja punaista. Punainen, valkoinen, musta toimii aina. Tuo on kyllä harmaa. Tää on aika siisti. Askola. Hyvä askola. Se on jopa ehkä siistimpi kuin nuo tupakkiaskit. Mikä vittu tämä on? Joku tykki. Eiku pumppu. Tykkihän tuo on. Ilmatorjunta vitun kivääri, joka on mereessä. Voiko siistimpää olla? Voi kyllä olla. Vai onko tuo sittenkin pumppu, jota pumpataan merestä vettä? Tai joku järvikaupunki tai merikaupunki? Ihan jees. Aura. No niin, siinä on Aurajoki. Aika siisti. Sitten meillä on tämmönen, missä on lokki ja kala. Se on vähän niinku se Apulannan biisi, että kalan päällä lokki, kalan lokki, kalan lokki, kalan vei. Miksi punainen kala ja punainen taivas? Ihan mä tykkään yksinkertaista 2-värinen on aika siisti, mutta tää nyt on vähän lokkeja merenpinnalla ja kaloja merenpinnan alapuolella, niin vittu, no niin, wow, uskomattoman siistiä. Nojaa, tai joku brönda. Sitten, wow, vittu rupeeli, uskomattoman siisti. Voit pörräillä suoraan tonne justiinsa kategoriaan, saatana kämänen vaakuna. Ei tommosia tarvi olla olemassa. Tää on joku kindermunasta saatu semmonen hyrrä. Mikä se itse oli? Ekkerö. Nää, ettei tommoista vaakunaa kannata tehdä. Sittenpä meillä on tämmönen vene. Ihan jees. Aika basic vene, tommonen purjes siinä. Taas jälleen 2 väriä, valkoinen ja punainen toimii aika hyvin. Onks tää nyt, tässä on vähän semmoista viikinkimeininkiä, eli tää on joku rantakaupunki. Tää on varmaan joku suomenruotsalainen Pohjanmaa rantakaupunki. Ihan jees.
Kyllä on se siistiimpi kuin tuo tykkiöllä pummutaan vettä auri. Mikä se oli? Mä unohan aina katsoa. Enon tekijä, okei. Onpa pohjoinen. Ihan jees. Seuraavana meillä on täällä... Mikä vittu tämä on? Pulu, jolla on lohikäärmeen jalat. Aivan käsittämättömän rumaa otuus. Olisiko tämä se muhoksen vaakuna? Aika vittu justiinsa kyllä. Eiku tämä on Enon tekijä. Menikö mulla nyt sekaisin? Mikä tämä oli? Eiku tää oli Eckerö. Niin. Mihin mä laittoin se? Tämä on Enon tekijä. Joo. Aika vittu justiinsa kyllä. On se hienompi kuin tuo rupeeli, mutta... ei tommosta vaakuna voi vittu tosissaan ottaa. Ai sun riekko. Jaa. Sitten meillä on Tuurin kyläkaupan vaakuna. Tää on varmaan Tuuri siis. Siinä on kruunu, Vesa Keskisen kruunu ja Vesa Keskisen hevosen kenkä. Vesa Keskisen hevosen kenkä. Ei Vesa Keskisen hevosen kenkä, vaan Vesa Keskisen hevosen kenkä. Eihän toi nyt mikään vitu siisti oo. Se iso hevosen kenkä siellä Tuurissa on aika siisti, mutta tämähän nyt on aika nojaa kamaa. Tää oli Espoo, niinkö? Ai vittu. Sinne saa Espoo mennä. Kokeilepas Tuuria ensi kerralla. Ai vittu, mä oon liekeensä tänään. Sitten, oi jumaa. Kattokaa. Musta karhu, jolla on vittu miekka. Tää on siistiempi kuin Suomen vaakuna. Miksei tämä oo Suomen vaakuna? Sitten se on vielä tommosen kilven sisällä. Eli tää on oikeesti niinku kilpi, missä on musta karhu. Jos pitäis laittaa taistelemaan viikatetta, että musta... Tää menee vittu ykköseksi. Kattokaa kuin siisti. Aivan uskomaton. Mikä tämä on? Eura. Ja Aura. Onko meillä oikeasti se nimiset kunnat kuin Eura ja Aura? 3 lintua, tää näyttää tutulta. Onko tämä joku Oulu? Ei tämä ole Oulu. Joutsenia vielä lentelee, Suomen kansalliseläin. Aika siisti. Ehkä vaatisi jonkun pikku sillain niinku jonkun... Ihan jees. Föglö. Nyt on joku sukupuu. Vai onko tuo Erdtree? Suoraan Elden Ringistä, Erdtree. Sitten siellä on vielä tommonen joku joki tuolla alla. Aika siisti. Kultainen, punainen, valkoinen. Toimii. Finström. Aivan vitu sekopäitä nämä kuntien nimetkin. Nyt on taas joku Elden Ringin bossi täällä. Tää on joku hirvi vai peuro vai mikä tuo, joka tappelee. Taistelevat porot. Ei tuo poro. Taistelevat antiloopit. Mikä kunta on tunnettu taistelevista antiloopeista? Geta. Joo, ei sano mitään. Ui, kattokaa. Nuoli, jolla on siivet. Ui. Ui. Jotenkin tosi siisti. Toi vähän näyttää tupakilta tämäkin, kun tossa on tämmöstä filterin väriä tossa. Lentävä nuolitupakki suoraan suuhun. Absoluuttinen bangeri. Haapajärvi. Hienoa Haapajärvi. Uskomattoman siisti vaaku. Kun taas tämä ei oo uskomattoman siisti. Onko tuo semmonen niinku halikko? Mikä se on? Talikko. Halko. Halikko. Talikko. Halikko. Talikko. Miksi tuolla on tommonen reikä? Aika nojaa kamaa. Hailuoto. Valitettavasti hailuoto aika kämään. Sitten on taas joku sukupuu. Erdtree, mutta sen päällä on joku kuun sirppi. Oi, tää on vähän siistimpi Erdtree ehkä. Halikko. Täällä oli oikeasti halikko. Vittu, täällä oli sen niminen paikka kuin talikko. Eiku tuo on talikko ja tuo halikko. Taivaan portit, vai onko ne kanteleita? Vähän niinku tupakki jos tuossa välissä. Talikko, eikö siis kantele, 2 kanteletta. Aika siististi tuolla niistä tulee tommonen niinku talo. Kanteletalo. Tää on aika makia. Toi vähän hämää toi sininen väri toi välitäkin. Miksei toi kultainen, niinku ne stringit ois kultaiset. Halsua. Hornan tuutti. Horna. Aika ruma. Hammarland. No, me Hammarland sinne sitten. Sandaalit. Mikä tää on? Kroksit. Läpökkäät, jotka uiskentelee valkoisessa vedessä mustan maailman syleilemänä. Aika fucking nice. Vai avaimen perä? Vai pullo aukasia? Mikä tämä on? Missä kunnossa juo eniten kaljaa? Tää on se. Hankasalmi. Ois se pitänyt tietää. Menee tunne. Sitten meillä on joku talo, punainen talo, onko tää paloasema. Sitten siellä on päällä joku tommonen ja siellä joku tähti. Eli tää taitaa olla kirkko. Ihan vituruma kirkko. Niin kuin sitä leikopalikoista olisi rakennettu. Aika justiinsa kamaa. Hanko. On se nyt hienompi kuin tuo sato. Riekko. Nyt on, voi jumaliste, kattokaa, tää on suoraan niinku Elden Ringin bossi. Siinä on toi salamanteri, salamaa heittelevä käsimies, Gvynni. Lord of Cinder. Tuosta vittu tuo on nyrkki tuossa ja salamaa lentelee. Sitten siinä on äksät, straight edge. Alkoholia ja tupakkia käyttämätön Gvynni, joka heittelee salamaa. Aivan absoluuttinen bangeri. Ehkä jopa hienompi kuin tuo lentävä siivekäs tupakki. Ei oo niin hieno kuin nuo. Harjavalta. Kovaa. Propsit Harjavalle. Sitten on taas 2 tupakkia poikittaa ja kruunu. Tää on muuten tutun näköinen. Karjala. Eiks tää oo Karjalan logoa, mikä on niissä vitu pulloissa? Mutta eihän Karjala enää kunta Suomessa.
Hartola. Mutta eikö Karjalan logo ole tämmönen, sen kalja? En minä tiedä, mutta ihan jees. Mikäs meillä sitten on? Risti, jossa on tähti. Keep it simple stupid, mutta keep it fucking nasty stupid. Tää ei oo mikään hirveä siisti. Hausjärvi. No jaa. Sitten meillä on sinikielinen ilves, joka kävelee Japanin lipun päällä. Aika vitun lore. Mikähän tässä on lore taustalla? En tiedä. Ilves on ihan siisti. Sininen kieli. Mitähän se tarkoittaa? Siellä on nuoltu smurfit persettä. Tää herättää niin paljon kysymyksiä, että mun on pakko laittaa tonne ihan jees-kategoriaa, vaikka mä en tiedä. Mun mielestä se ei ole hirveä siisti, mutta pisti ajattelemaan. Heinola. Oho, vihiriä. Onko meillä ollut vielä yhtään vihiriä? Oli meillä tuo viikate oli vihiriä. Mulla heti pisti jotenkin tää vihiriä taas silmään. Siinä on lauttoja menee ja sit siellä on tommonen ruori, eli joku merenkulku, tukkijätkä, vaakuna. Vihreä, mä tykkään vihreästä väristä, kyllä sopii vaakuna jotenkin tosi hyvin. Tulee semmonen, tiedätkö, semmonen Gryffindor-meeni. Mikä se Harry Potteri, se rohkelikko? Vihreä on rohkeuden väri ja samalla myös väri, niin kyllä tää on aika siisti, aika makia. Tykkään, joo, aika makia. Hyvät niinku detailit on hyvät. Heinävesi, aika makia. Oho, sitten on iso laiva. Vitun rumat värit kyllä. Kultainen ja sitten sininen laiva. Toi laiva voisi olla mun mielestä vaikka punainen ja sitten siinä olisi siniset purjeet, niin se olisi parempi. No jaa. Himanka. Sittenpä meillä on jylhä hirvi. Värit on aivan absoluuttiset. Kultainen pohja, musta hirvi, jolla on jostain syystä punaiset kaviot. Onko ne on niinku chilejä? Eihän ne ole edes kaviot, ne on tommoset chili, habaneerot, roikkuu jalkoista. Chili hirvi. Menee kyllä aika makia. Ehkä aika makian kärkki. No en tiedä, tuo on kyllä helvetin siisti. Aikamakian kakkoseksi. Hirve salami, totta kai. Hirvi siinä. Hei, nyt me muistetaan kyllä tämä seuraavan kerran, kun joku kysyy, että minkälainen on hirven salmen vaakuna. Niin se on se chili-hirvi. Salmi on vähän niinku chili, koska chili alkaa C-llä ja salmi alkaa S-llä. Niin ne vois molemmat olla niinku hirven chalmi C-llä tai sitten sili. Suomeksi chili on sili, S. Hirven salmi. Se on se muistisääntö, jos teille tulee tuo vasta. Sitten meillä on tämmönen jos on tähti ja sitten niinku Pepsin värit. Hämeenkyrö. Ihan jees. Menee itse asiassa ihan jees kärkki. Joku tuossa mua puhuttelee. No niin, ja sitten lentelee nuolia joka suuntaan ja sitten siinä on jotenkin apiloita ja tämmönen aika basic. Pistetäänpä tuohon vähän tommosta ja tuohon tommosta ja tuohon tommosta, niin se on hyvä. Hättri, en tiedä. No jaa. 2 sonnin mullikasarvia päällekkäin ja vihiriä taas. Vihiriä kultainen toimii kyllä hyvin. Oisko 1 riittänyt? Miksi siinä on 2? 2 on kyllä aika siisti. 2 on enemmän kuin 1. Oisko 3 ollut parempi kuin 2? Aika makia. Huittinen. Jostain syystä nuo vihiriät menee tonne kärkkiin. Se voi olla mun heikkous. No nyt on se, hei nyt on jo vaskikello. Elikkä Pyhäjärvi, Pyhäjoki, järvi. Aika siisti, että tässä ei ole mitään väriä kuin kultainen ja musta. Aika makia. Humppila, paskanmarja. Tynnyri, joka menee järvessä. Elikkä Olvin tynnyri, elikkä Iisalmi. Eiks niin? Ei ollut kuin Hyrysalami. Ihan jees, koska kalja. Mikä vittu tämä on? 3 topspuikkua vierekkäin. Vai onko nuo semmosia, tiedättekö, muistatteko Gladiatorit ohjelma? Siinä piti taistella niillä semmoisella keppellä, missä oli ne pehemusteet siellä päissä. No onko ne semmosia? Vitun ruma. Justiinsa. Mikä se oli? Ikaalinen. Oi, 3 sähkyä. Tuo on hyvä, että noita on 3, jos tuossa 2, niin tää on suoraan vittu SSL-logoon. Ehkä ne on salamoja eikä Siä. Voiko tää olla joku SL-alaka? Eikä sanoa, että tää on joku SL-alaka, koska sit se on aika sus. Se on niinku SS. Mä en pääse irti siitä. Toki se on varmaan vanhempi kuin SSL-logo, että en usko, että Natsi-Saksasta on otettu vaikutteita, mutta Imatra. Miksi tää on Imatra? Onko sillä sähköä? Tai natseja? No, se menee tonne nojaa-kategoriin. Oh, mikä vittu kala, jolla on hirveä sarvet. Ei perkele, nyt on Elden Ringin bossi kyllä. Kala, jolla on hirveä sarvet ja ne on vielä isommat kuin se kalaa itse. Herran jumala, tää on pakko laittaa absoluuttiseksi bängeriksi. Eihän tätä voi minnekään muualle laittaa. Miettikää nyt. Tästä kyllä lähtee palautetta jollekin. Inaari. No joo, se on pohjoisessa ja siellä on kaloja. Inaarijärvihän on kalastuspaikka. Sitten on tämmönen kaura, ohra, vehnä, rukii. Mikä tämä on? Ihan siisti. Koska tossa on myös vähän tommonen niinku, että veri valuu. Tiedättekö? Blood and death metal. Aika makia. Iso joki. Oho, sit on karhu, joka vuottaa verta tuonne seuraavaan vaakunaan jalakasta. Nyt on metaa vaakuna. Kulkee aina päällekkäin.
Tuolla on ollut varpaasta verta tonne. Mikä tuo edes on tuo vittu siisti tuo seuraava tuolla alla. Ui jumaliste. No, pysytäänpä nyt aiheessa. Mennään järjestyksessä. Karhu, jolla on punainen kieli ja punaiset kynnet ja se kaivaa jotain punaista jostain vihreästä puusta. Ihan siisti, mutta joku siinä nyt. Tähän ei ehkä tuo vihreä passa. Iso kyrvä. Eiku kyrpä. Iso kyrvä. Eiku niin iso kyrö vaakuna, joo. No niin. Aika nojaakamaa. Sitten on mikä? Tuossa on joku Nintendon koodi ensin. Sielläkin on vittu rautaristi, joku natsilippu sielläkin. Ja alas, vasen oikea, A, B, start, stoppi tuolla ylhäällä lukee. Sitten on Ilves, jolla on sininen kieli. Ja tuo siistimpi, jos tuossa on pelkästään tuo Ilves. Sitten se voisi olla Onko tää Tampere? Ei tää voi olla Tampere. Janakkala, these nuts. Oi ku on jylhä kantele, missä on siivet. Tuo nyt näyttää tommoselta valtaistuimelta. Miettikää tossa kun istuis. Joku Elden Ringin bossi istuis tuossa ja ai vittu rupias bossit hemee soimaan ja aika makii. Järvenpää! Onko Järvenpäässä nui siisti vaakuna? Mikähän vittu tuo ja kettinki? Ja tuo kettinki on kyllä siisti. Täytyy kyllä sanoa, mutta tää laskee pisteitä. Mikä tuo on? Onko tuo niinku vyösolki? Tai henkselit? Jos se on se henkselit, niin se on aika siisti. Mutta ei se oo. Jämsänkoski. Okei. Sitten on tämmönen, joka voisi olla joku valtion lippu. Siinä on musta meri ja sitten on valkoinen, onko tuo niinku linna. Ja onko tää Hämeenlinna? J jälkeen tulee H. Me voitais olla Hämeenlinnassa. Joensuu. Mä sanoin, että tuo on ihan jees. Sitten on taas kauraa, jokia ja alasin. Alasin on kyllä siisti, toimii aina. Mut nyt tässä on jo vähän liikaa. Valitkaa joku näistä ja keskittykää yhteen, eli koittako omia kaikkia siistejä juttuja omaa vaakunaan. Tää on niinku ala-aste, jossa suunnittelee omaa vaakunaa ja sit sä drag and droppaat sieltä vaan vitusti siistejä asioita siihen sun vaakunaan. Jokioinen, okei. Jokioinen tässä nyt mättää tässä vaakunassa, kun eihän tämä ole yhtään hieno. Oho, nyt on joku pappi, jolla on kirves käensä ja leipä, josta nousee risti, vai onko toi joku semmonen myski? Mä kaipasin ehkä tuohon vähän jotakin semmoista, toi jotenkin tämmönen niinku lapsen piirtämä. Ihan jees, mutta voisi olla parempi. Jomala, mikä vittu on jomala? Sitten on nuolia, onko tuo niinku peltua tai jotain. Tääkin on aika tutun näköinen. Se lentää se nuoli siitä. Joo, joutsa, jouskari. Joutskari. Sanotaanko joutsassa joutskareita joutskariksi? Koska sit jos sanotaan, niin sitten on siisti. Mutta jos ei, niin se on vaan ihan jees. Sitten on karhun talia, jossa on joku puupölökky selässä. En tiedä. Ei oo hirveä siisti. Juupajuujoki. Kultainen risti ja siellä on yksi tommonen kolmiapile ja sit mitä nuo on? Tuo on aika siistiä tuommoista. Vähän niinku tuommoista tribaali-tatskaa tuolla. Mä uskon, että jos tää olisi oikeesti semmonen, näkis niinku semmosen kaiverretun kuvion tästä, niin tää olisi varmaan aika siisti. Voiko se siistimpää olla? Voi, mutta se on silti aika siisti. Juvain, se menee aika makia. Mikä vittu tämä on? Tuo on niinku Bart Simpsoni, ei kun Homer Simpsonin suu, kun se röyhtäsee, mutta se on vaan punaisen Tiedättekö Simpsoneissa, eikö Barney, kun se röyhtäsee, niin sillä värähtelee ne huulet sillä brrrr. Niin tää punaisen Barney röyhtäs. Aika vitun ruma. Kaavi. Tai tämmönen justiinsa kategoria. Sitten on vaan ihan normilinna. Tämähän on Oulu. Ei tää voi olla Oulu. Savonlinna. Ei tää voi olla Savonlinna. Me ollaan vielä Jiissä menossa. Tää näyttää ihan siltä Super Mario 1 linnalta. Tiikka kentän lopussa on aina se linna, mihin se menee. Sorry, but the princess is another castle. Niin tää näyttää siltä, että prinsessa ei asu täällä. Valitettavasti. Ihan jees, mutta valitettavasti. Kajaani. No siksi se näytti tutulta, koska olen myös asunut Kajaanissa. Nytten tuli tämä vitun verinen kantele, missä on lohikäärme ja siis tässä on kaikki. Tässä on kaikki, mitä vaaditaan vaakunalta. Vittu verisatteessa, lohikäärme, harppu, mikä tuo? Siivet ja vittu tää on siisti. Mä haluun tän tatuoinnin. Toivottavasti tää ei oo mikään hirveen huono kaupunki. Kangasala, mutta siis aivan vitunmoinen pängeri. Joo, jopa siistimpi kuin tuo musta karhu, jolla on miekka. Vittu verinen harppu. Mä en pääse yli kuin siisti. Onko sillä vielä niinku pyrstö tuossa, että onko se niinku samalla uiva ja samalla lentävä lohikäärme, joka vittu verisatteessa soittelee harppua. Sitten on lankakerää, vai onko tuo virveli? Anyway, aika siisti. Yksinkertainen, siisti. Heti tiedät, että tää on Kangasniemi. Näitä kangasjuttuja. Vielä kangas, joo totta. Tää menee kyllä aika makia.
Sitten meillä on taas puu, jossa on jostain syystä oksia allaalla, mutta ei keskellä. Aika siisti itse asiassa. Mutta miksei siinä ole oksia keskellä? Koska joku eläin syö niitä. Mutta miksei se syö tuolta? Koska sillä ei pää taivu alaspäin. Elikkä se on siis norsu. Suomessa oli norsuja hirveän monessa kunnassa ei oo, mutta onko niitä periaatteessa missään? Ei välttämättä. Se ei ole välttämättä norsu, joka niitä syö. Kankaan pää. No niin, lisää kankaita. Ihan jees. Sitten on puun runko ja juuret, jotka menee mereen. No joo, se on vielä hakattu puu, kun siinä on tommonen lovi. Kanto. Kankaan pää oli äsken. Kanto. Kantojärvi. Onko Suomessa semmoista kuin Kantojärvi? Kannonkoski. Vittu, mä olin huudeilla. Mä olin huudeilla. Propsit siitä, että se löytyy tosta nimestä. Sitten meillä on täällä tää on semmoset alushousut, tiettekö, että jortikka laitetaan tuonne. Miksi ne? Semmonen norsu, tai jälleen kerran norsu. Missä Suomen kunnassa oli norsuja? Norsupikkarit. Ja sitten, ei kun nenää. Ja tossa on silmät. Miksi mulla tulee tästä semmonen, tiettekö, länkkärimeininki? Wild Wild West. Noi on semmoset kengän semmoset jutut ja sitä on vyösolki. Pitäis päättää nyt, onko tää kalukukkaro vai nenää vai vyösolki. Tää voi olla mikä vaan. Sitten tuolla on tommonen, tää on kalukukkaro ja sit tuolla on reikä, mistä voi kusta pois. Aika fucking siisti. Aika fucking siisti, täytyy myöntää. Kannus. Tai samppania. Niin kannukset. Ne on. Siitä se tulee se nimi, vittu. Sittenpä meillä on vasarat taivaalla ja metsää, eli täällä on semmonen tekemisen meininki kunta. Ei sitä paljon muuta voi sanoa. Karkkila. Miksei siinä ole karkin kuvaa? Kysypä vaan. Aika nojaa kategoria. Sitten on joku tämmönen pyöriä, missä on paljon ristejä, hyvin uskonnollinen kylä, varmaan joku tuolta Pohjois-Pohjanmaalta, joku Muhos. Karkku. Mikä vittu on karkku? Ei tuo kyllä kovin siisti. No tässä on toinen, joka ei ole hirveä siisti. Tuossa on tuo avaimen reikä tuossa keskellä, se nostaa sen vähän ylöspäin, mutta jotenkin, no itse asiassa on tuo aika siisti. Mitä avainta se vaatii? Miksi siinä on avaimen reikä? Siellä on varmaan ollut aikaisemmin jotain aarteita. Karstula. Okei, no se menee ihan jeessi. Sitten on joku tommonen Pentagon Hexagon. Joo. Ja peltua. Mutta toi ei näy edes kokonaan. Johtuukohan se siitä, että se ei ole mahtunut tähän kuvaan vai loppuuko se oikeasti noin kesken? Anyway, ei ole hirveä siisti. Karvia. Karva sen verran jäi alakynteen. Sitten on airo ja joku kasvi. Onko tuo kataja? Katajan marja tai joku. No mun mielestä tuo sininen ja vihreä ei oikein toimi. Jotenkin pitäisi olla enemmän kontrastia. Pitäisi olla enemmän semmoista Ei oo hirveä siisti. Ihan jees. Ei hirveä siisti. Kaski. Oraava! Jolla silläkin on kynnet vereensä ja varpaat vereensä jostain syystä. Tuo symbolisoi jotain ihan selvästi, että jos on kynnet ja varpaat vereessä, kun sillä karhullakin oli. Sehän on aika makia. Kauniainen. Sitten onkin helvetin monen sello, kontrabasso jossain hautausmaalla. Vai onko tuo vaan viulu? Helvetin iso viulu. Hautausmaan kokoinen viulu. Ihan jees. Kaustinen. Sitten on 3 jotakin peikkua, jotka sukeltaa. Ei kun ajaa laivalla. Miksi sitä sanotaan? Soutaa. Ei kun 2 olisi riittänyt. Olisiko 1 riittänyt? Sitten tosta olisi voinut tehdä vähän tarkemman tosta peikosta. Koska nyt tuo jo vähän hämäräksi, että mitkä ton peikon motiivit on. Mut ihan jees. Keitele. Sitten on tommonen hopeinen puu, jossa on 2 tähtiä. Aika siisti. Tuo on vielä tommonen ränsistynyt, katkenut puu. Mutta sillä on syvät juuret, jota se kertoo, symbolisoi periksi antamattomuutta ja uudelleen jaksamista. Ei uudelleen syntymistä, vaan että never give up attitude. Aika makia. Kemijärvi. Alright. Sitten onkin kalaa, jolla on lukko suussa. Onko tää sitten hetkinen, tuleeko Kemijärvi ennen Kemiä? Kemimaa. Okei. Aika siisti, toi on aika tarkka toi avain, eikö tuo lukko tossa mun mielestä. Ja sitten kun se on kalan suussa, niin sitten tulee heti semmonen wow, miksi? Pistän aika makian kärkkeen melkein. Sitten on tossa ilmeisesti kruunu päällä, punainen ankkuri ja siikahan se siellä. Siika. Onks tää sitten Kemi? Tää on Kemi. Okei. No mutta ei nyt hirveä siisti oo. Ihan jees. Hei, tän mä tiedän. Eiks tää on Lumijoki? Eikö tää on Kempele? Vittu, miksi mä sanon Lumijoki? Kempele. Siinä on 2 joutsenta lentää ja sit siinä menee tommonen merta, kun se nyt kuvastaa, onko Kempele meren rannalla. Eihän se ihan oo, onhan se. Mutta aika siis, ei tuo mitään hirveä siistiä oo. Ihan jees. Mikä vittu tämä on? Onko tuo niinku kruunu vai seinä vai hiusraja vai pöytä vai tuoli vai ikkunalauta vai liian paljon kysyttävää, liian vähän vastaan. Mikä tää oli? Kerava! No vittu, sinne joutaa just.
No niin, meillä on täällä tämmönen musta vene, joka on aika siisti. Sillä nousee jotakin paskaa, häntä nousee. Ja sit nunchat! Ei, kun nyrkkeilysäkit. 2 nyrkkeilysäkkiä roikkuu. Ja tossa vene on nois molemmat siisti yksistään. Mutta sitten kun ne laittaa yhteen, niin aika makia. Keuruu. Siistimpi melkein kuin Keminmaa. Jahas, sitten on taas tämmönen aika create your own vaakuna meininki. Ei oo hirveästi mielikuvitusta käytetty, mutta kirjaimisesti nojaa. Kihniö. No sit on taas vähän ehkä tommoset niinku auton renkaan jäljet jäänyt tuolla. Lumihangessa on ajettu auton renkaalle. Selvästi joku päältä ajettu, kun se on muuttunut vereeksi. Elikkä hit and run. Aika makia. Kinnulla saa ajella autolla ihmisten päälle. Pitihän se arvata. Sitten on risti taivaalla. Tää näyttää kykloopilta. Tässä on yksi silmä ja sitten tossa on suu. Smurfi kykloppi, jolla on valakoinen parta. Se on Smurfi! Let's go! Aika makia. Kirkkonummi. Sitten on taas tommonen, joka voisi olla valtion lippu. Punainen, mustainen, valakoinen. Toimii erittäin hyvin. Ja se on vielä airo, eli tää on joku merikaupunki. Kitee. Eihän se on merellä. Kittee. Aika makia. Sitten meillä on taas joku vertavuotava vitun monsteri Elden Ringistä täällä. Onko tuo nyt niinku sit tommonen, onko tuo niinku leijona vai onko tuo joku... Tuo se sisuaskissa se oleva se... Ihan siisti. Mä en oikein ymmärrä tätä puolikaarta tässä. Tai siis kaarta. Ihan jees. Kittilä. Paskantava kotka. Paskantaa jotakin valakosta paskaa. No linnun paskahan on valakosta. Elikkä paskantava kotka. Ihan jees. Kiuruvesi. Oi, tääkin on tuttu. Tää on siisti. Tässä on niinku, tätä mä tarkoitan, kun jotkut on sillä, että ne on yhdellä värillä, niin se ei ole hyvää. Mutta heti kun on kukko, jolla on punainen heltta, punaiset jalat ja sitten se vielä istuu, seisoo punaisella pöydällä, niin tää on siisti. Mikä tää on? Tää on joku tuttu. Tää menee jopa absoluuttisen pängeriin. Se ei tarvi olla mikään lohikäärme tai karhu tai leijona. Se voi olla ihan perus kukko, mutta jos on siisti, niin se menee hyville siihen. Voisiko tää olla laitila, kun siellähän on se kukko? Kivijärvi. No meillä on varmaan vielä 1 miljoona koolaa alkava. Menee tonne salami eteen. Jahas, sitten on tämmönen punkkirokki, siika, särki. Tässäkin on punaista käyttöä, ja sitten tähän laitetaan vielä tuosta harmaata tommoista. Ai että, mutta mä en tykkää tuosta sinisestä taustasta valitettavasti. Tässä on nyt jotenkin kontrasti. Punainen ja tommonen sininen ei toimi. Mut propsit punkkirokki kalasta. Karvaa. Ei ku kar, tai joku köökkar. Tjöökkar, som piljetter, som haade mykket, pengor, omi rumpet. Sitten on joku tommonen kardinaalimunaus, eli kardinaalin lakki, jossa on ihan kivat yksityiskohdat, mutta miksi se on tommonen lentelevä kardinaalin lakki? Onko se tippuu alas? Onko kardinaali siis salamurhattu? Herättää kysymyksiä. Ihan jees. Kokemäki. Oi vittu, mikä tää on? Hornan tuutti. Tynnyri, josta nousee liekit ja se on jossain keltaisen laatikon sisällä. Ei saatana, tässä on asenne. Asenne on rock. Kokkola. Vitu siisti. Ei se ihan absoluuttinen bängeri ole, mutta aika makia kärkeen menee. Onko Kokkolan vaakuna oikeasti tommonen? En usko. Seuraavana on punaisia jortikoita kasvaa mustan pyramidin päältä. Nyt on paha. Tai sitten tuo voi olla semmonen kyntöaura, josta jää noita vakoja, kun se kyntää peltoa. Mutta miksi ne on punaisia? Koska sinne on piilotettu ruumiita sinne peltoon. Syytämme teitä. Kolaari. Kolaari, niin onkin. Siinä on tapahtunut kolaaria verta maassa. Totta. Aika maki. Mikä vittu tämä on? Kynsisakset. Pinsetit. Tommoset niinku hampaanten reppiimispermeet. Joku semmonen. Konnevesi. Me ollaan vieläkin koosa. Ihan jees. Tukkisakset. Niin. Elikkä hampaan repimisvekoottimet. Oho! Sitten on taas piikkiä ja ristiä ja jos tosta vallus veri tosta piikistä, niin sitten olisi absoluuttinen bängeri, mutta korsnääs menee ihan jees. Onko tää taas joku metto tai riekko, joka kantaa vittu arkkua? Eikö mikään? Airo? Eikö mikään? Vaakuna? Eikö mikään? Mikä se on? Release the... Vankkuri, eikö ankkuri, saatana ankkuri. Ja sitten joku magee staffi toisessa jalassa. Tuossa olisi vielä, jos olisi punaiset jalat ja punainen nokka, niin se olisi absoluuttinen bängeri, mutta nyt se menee aika makia. Kotka, no totta kai, kotka hallitsee, aika makia. Seuraavana meillä on tämmönen onks tää nyt ruori siis? Joo, mutta ei tää oo ehkä ruori. Tää on vaan joku tämmönen vekooti. Leijuu vaan veden päällä. Aivan käsittämättömän tyhmä vaakuna. Kouvola. On käsittämättömän tyhmä kaupunki myös.
No jaa. Oi, mitä nää on? Siis vesureita. Ja vielä 3, koska 2 ei riitä. Niin pitää olla 3 vesuria. Onko se kärkele? Aika makii. Ei se kyllä tuota tervaa siistipi ole. Hei, nyt on taas tuttu. Eikö tää ole jossain kaljassa tai jossain tuotteessa? Punainen ja kultainen toimii. Siinä on kruunu ja sitten on toimmoinen joku uskontomerkki. Ihan siisti. Kruunupyy. Ei oo kruunupyy-nimistä kaljaa kyllä. En muista juoneen. Sitten on taas tämmösiä, jotka ei oo siistejä. Punaista ja valakosta. Aika paska. Kuhmoinen. Hei, kuhmoinen. Teillä ei ole kummoinen vaakuna. Ai vittu, että oli hyvä juttu. Mustaa. Onko ne on niinku puita vai? Kultaisia puita vai? Sillä olisi juuret. Vai onko onko ne on niinku taljoja? Ei, kyllä ne on puita. No jaa. Kyllä tuo ihan jees. Ei tuo rumakaan oo. Ihan jees. Kuhmo. Okei. Okay. Hei, nyt on kans tuttu. Nämä on kaikki Pohjois-Pohjanmaalta, missä on tämmönen sininen. Koska se Kempele oli ja Limingassa on kans tää sama. Mut tässä on hylje, norppa. Mikä tää on? Vittu, mä en kyllä ikinä nähnyt tämmöstä. Ei tää voi Pohjois-Pohjanmaalta olla. En mä kyllä oo käynyt tutkimassa kaikkia Pohjois-Pohjanmaan vaakunat. Kyllä tää voi olla. Siis ihan jees mun mielestä. Kuivaniemi. Missä on Kuivaniemi? Oli se Pohjois-Pohjanmaalla. Yes. Oho! Nyt on joku lohikäärme, joka vartioi munia. Hirviällä. Vai onko tuo siis joku linnan raunio? Tai siis linnan seinä? Vai onko ne on munia? Leikitä, että ne on munia, niin tää tekee tästä paljon siistin. Eikä tuo lohikäärme, kun tuo joku lintu. Leikitä, että se on lohikäärme, joka vartioi vitusti munia, niin tää on aivan siisti. Kumlinge. Aika makii. Oho, nyt on kyllä niin paljon tavaraa, että ei edes mahtunut kuvaa. Siellä on joku kruunu ja sitten on jouskari, jonka päällä on kruunu. Ja se kaikki on jonkun kirkon päällä, missä on too much. Keep it simple, stupid. Kuopio. Kuopio! Oisin odottanut parempaa. Ja onko Kuopiossa mukaan joku linna? Ei Kuopio. Pystytte parempaan. Jos haluatte, mä voin AI:lla tehdä paremman logo. Yle voisi tehdä taas jutun. Muistatko, kun tehtiin liikamaskotin tierlisti, niin mä tekin se kärppien logo AI:lla. Vittu 2 minuutissa. Niin uutiskynnys ylitetty. Entäs tehdään Kuopion logo AI:llä, niin ottaisiko Kuopio Sanomat yhteyttä ja laitettaisiin vähän bisneksiä. No niin, sit meillä on joki ja 2 ankkuria. Ankkureita. Mä tiedän mikä tämä on. Tämä on ankkuri. Ja tämä tarkoittaa, että tää on aika nojaa. Kustavi. Koitin miettiä jotenkin kusivitsiä, mutta ei lähtenyt. Poro! Hei, nyt on poro, eiks ookin? Tää on ihan kuulee ja siltä nousee mettää. Tää on jossain Lapista. Tää on aika siisti. Tuo passaa mun mielestä tuo. Aika makia. Kuusamo! Let's go! Hyvää Kuusamo. Olette onnistuneet. Ei se niin siisti ole kuin tuo ankkuria kantava kotka, mutta ei se kyllä nuinkaan siisti. Onko se niin siisti kuin tuo kala? On se vähän siisti kuin tuo kala, jolla on lukkosuus. Sitten on papin päähinen ja kirves. Hei, lalli! Missä tapettiin lalli? Minkä järvellä se tapettiin? Tää on se. Kyli. No jaa. Ei, Pohjois-Pohjanmaa taas. Käärme! Vittu, ne on siistejä nää Pohjois-Pohjanmaa. Mieti, siellä on käärme, siellä on norppa tai hylje, sit siellä on joutseni ja sit tulee kärppiä kohta. Käärme, vittu, mikä tää on? Kyyjärvi. No niin, se vittu, siinähän se on. Siinä on Kyyjärvi. Oi helvetti, tää on kyllä siisti. Vaikka no värit, se ei mene absoluuttisen pängeriin, koska no värit mun mielestä toi sinivalkoinen, niinku ehkä toi sininen pohjaväri mun mielestä ei ole hirveän hieno, sanoo mies, joka on laittanut 3 semmoista absoluuttisen pängeriin, mutta kun näissä taas on niin vahva tää grafiikka, sanoo mies, joka on laittanut tämmöisen valkoisen nuolen tonne, jossa ei ole todellakaan vahva, mutta niinku sinivalkoinen ei mun mielestä toimi, sanoo mies, joka asuu valtiossa, jonka lipussa on sinivalkoinen. No se on aika maki. Mennään sille. Mikä saatana? Auton rengas, jossa on punaisia dildoja joka puolella. Aika vitu justiis. Lahti. Lahti! Eikä oo Lahti. Hyi helvetti. Ei se ihan nuihin rumaa oo, mutta olisin kyllä Lahdeltakin ottanut jotain parempaa. Sitten meillä tulee käpyä syövä orava, joka istuu puulla ja vihreä tausta. Tästä mä tykkään. Tää on aika siisti. Tässä on paljon grafiikkaa, tai siis yksityiskohtia, niin kuin näette tuo häntä on pörröinen. Tää on siistimpi kuin se toinen orava. Mihin me laitettiin se toinen orava? Tuonne. Onhan tää huomattavasti siistimpi. Laihia. Menee tonne, missä nuo muutkin vihreät on. Jopa siistimpi kuin nuo tukki tai nuo. Sitten on taas kukko, jolla on vittu viikate käes. Ei kun tuo vesuri käes. Ja tässä, niin kuin mä sanoin aikaisemminkin, heltta ja jalat eri värinen. Tää toimii. Valkopunainen toimii. Tää on aika makia. Laitila. Laitilan kukko! Sieltä se tuli. Yes. Hyvä. Koska siellä pannaan kukkoa. Tää on tuttu, mutta ruma. Ihan kuin äitisi. Wow!
Wow, hei, wow, kuka sen sanoi? Lapinjärvi. No jaa. Sitten seuraava. Vene, joka soutaa metsän päällä. Eihän tuossa ole mitään logiikkaa. Värit on vähän mitä on. Nämä sinisetkin nämä joskus toimii, mutta jotkut on liian haaleita sinisiä, niin kuin esimerkiksi tämä. Lappajärvi. No jaa. Oho! Nyt on... Nyt on Elden Ringin bossimeininkiä taas. Sinisiin pukeutunut mies juoksentelee taas jälleen kerran varpaista verta vuotavalla karhulla, jolla on punainen kieli. No siinä ei ole mitään ihmistä, jos on punainen kieli, mutta nuo punaiset varpaankynnet aina vähän ihmetyttää. Ja sillä on joku kädessä. Harmi, ettei me nähdä mikä se on. Onko se nuija vai nuoli? Sillä on jouskari unohtunut kotiin ja sillä on jouskarin nuoli kädessä. Se rattastaa karhulla ja se heittää sen nuole. Aika fucking badass. Lapua. Mutta tän jätkän ei ainakaan tarvi huutaa apua. Sittenpä meillä on tommonen mikä tuo on? Onko tuo joku kukka vai meritähti vai kananmuna? Siis tiedättekö kananmunaan, kun levittää pannulle? Keltainen keltuainen siinä keskellä. Ja sitten se on mennyt tommosen tähtimuotoon. Ja se seilailee nyt punaisessa vedessä jostain syystä. Mä tykkään tosta tähdestä, kun tuo ei ole semmonen suoraviivainen tähti. Vai toi on tommonen niinku, siihen on herätty sielua. Mut silti siinä on kananmunaviba, joka herättää kysymyksiä, mutta ei anna vastauksia. Lemi. Alright. Pistetään ihan jees. Aika kärkeä ihan jees. Perunakukka. Okei. Jos on lemi, niin me aletaan kohta lähestymään limiinkaan. No siellähän se on näkyy. Kyllähän minä tiesin, että sieltä se tulloo. Talo, jossa on punaista sisällä. Onpa kohtalokas. 2 ristiä. Se on kirkko, jossa on punaista sisällä. Miettikää, sillä harrastetaan satanismia. Ihan basic. Ei mitään erikoista. Lemland. Ja jees. Oi mikä crossbow. Ja siinä on. Tää on muuten siisti. Musta kulta punainen. Toimii aina. Mukavasti yksityiskohtaa tuossa varsijousessa. Sitten siellä on jotkut vielä tuolla. Tää on kyllä aika maki. Lempäällä. Sitten on joku, mikä vittu tämä on? Taas joku puu, tai ehkä joku pikku kasvi, josta kasvaa chiliä. Chilipuu, joka on veden päällä. Leppävirta. Leppä. Onko toi siis leppä ja virta? Joo, mitä nuo punaiset makkarat tuolla roikkuu? Ihan jes. Tääkin on tuttu. Miksi tää on tuttu? Aika mitä sanoa. Lestijärvi. No ei se kyllä siitä mielessä ole tuttu, että voisi sillä käy. Ja sieltä se tuli! Hyvät naiset ja herrat, Liminka 3 kärppää. Kaikilla musta hännän pää. Ja pohjois-pohjanmaalainen rantaviivakko menee tossa. Tässä se menee itse asiassa vasemmalla puolella. Näissä muissa se meni oikealla puolella. Mandela-efekti. Mä luulin, että se menisi tuolla oikealla puolella, mutta se menikin vasemmalla puolella. Kärpät juoksemassa mereltä rannalle. Olen puolueellinen, koska mun mielestä tuo on helvetin siisti. Eihän tuo nyt hirveän paljon siistimpiä ole kuin tuo. Kyllä se vähän siistimpi on kuin tuo. Mä koitan puolueettavasti tän nyt. Se ei ole niin siisti kuin Kyyjärvi, valitettavasti. Paitsi, että siinä on hienompi toi sininen. On se siistimpi. On se siistimpi. Mä oon puolueeton, mutta se on siistimpi kuin Kyyjärvi. Koska sillä myös tuo mustaa ja toi sininen passaa paremmin valkoisen kanssa kuin toi vaalea sininen. Kyyjärvi, you just got. Sitten on punainen risti, jonka vieressä on risti, jonka päällä on risti, jonka vieressä on risti, jonka alla on risti. Ja se kaikki tapahtuu valkoisella pohjalla, eikä mitään sanomatta. Liperi. Sitten on joku vekotin, mitä en tiedä, ja pari löntikkää, jota en tiedä. Lohja, nojaa. Kasvi, jota en tiedä, ja risti, jota en tiedä. Loimaa, nojaa. Oho, eikö tuo Uroksen merkki? Vai Naaraan merkki? Tää on Urosjoki. Urosjärvi. Loppi. No jaa. Nää menee Limingan jälkeen kaikki vaan tuonne nojaa. Eiköhän tää tierlisti ollut tässä nojaa. Hei, arkku, josta on löydetty kääröjä. Ja siellä on ankkuri sielläkin. Rantakaupunki. Tää ei oo nojaa, tää on ihan jees. Loviisa. Right on, Lovis, right on. Oi, mikä pesukarhu. Vihreä tausta ja pesukarhu. Jos noita ristejä ei olisi tossa, niin taas siistimiä. Mun mielestä nuo ristit vaan ottaa pois. Ne ei anna, ne ottaa pois. Luhaanka. Ihan jees se silti on. Nyt on Lumijoki. Eiks tää on Lumijoki? Lumi ja joki. Vittu. Lumijoki. Let's go. Se oli pääteltävissä myös. Lumijoki. On Lumijoki. Onhan tuo vitun ruma tuon vaakuna kyllä, mutta olen puolueeton. Sitten on Laivajoki. Lumijoen jälkeen tulee Laivajoki. Paitsi tässä on jokia. Tässä on vaan laiva. Tää on se kunta Suomessa nimeltä Laiva. Luoto. No niin justiinsa. No jaa. Ja sitten on taas puu, jossa on linnaseiniä oksilla ja jostain syystä joku villisian pää, joka syöksee tulta ja sitten joku ihme vitun rinkulla. Too much. Mulla meni jo aivot sekaisin tätä kattoissa. Luumäki. Too much. No silti ihan jees, kun sulla on tulta syöksyvä villisikö.
Aika basic, aika pliisu, aika luvia. Minä en tähän mitään luvia tarvi, että minä voin laittaa tänne nojaa kategoriaan. Kato, sattuu mennä nämä kaikki laivat tänne nojaa kategoriaan. Kun ne vaatii jotain muuta. Ei pelkkä laiva riitä. Eikä edes tuommoinen pelto. Onko meillä mitään laivaa täällä yllällä? Ei oo. Vihaanko mä laivoja? Tää oli joku psykologinen testi mulle. Pelkäänkö mä laivoja? Onko mä ikinä käynyt laivassa? Onkohan mä edellisessä elämässä kuollut laivassa? Hetkinen, tää meni nyt diipiksi. Entä jos mulla on joku laivafobia, mistä mä en tiennyt? Ja nyt tää aukas mulle. Miksi mä vihaan laivoja? Mikä musta on vikaan? Mä kyllä rakastan Rauli Padding Somerojen Laivat-biisiä. Eikö se ole semmonen biisi kuin Laivat? Se on kyllä hyvä biisi. Että en mä ihan täysin voi vihata laivoja. Sitten meillä on tämmönen, missä on svönkyrä ja svönkyrä päällä svönkyrä. Elikkä aivan mitä sanota paska. Mennään jopa justiinsa kategoriaan. Maalahti. No se maalahti sinne. Oho, nyt on hyvät värit. Kultainen, vihreä, sininen ja vielä tummasininen. Tässä on hyvät värit. Tästä mä tykkään. Lehdet on vihreitä. Hyvä. Tää on hyvä. Tää on hyvä. Maariahamina. No niin. Let's go. Let's go Maariahamina. Tää menee aika makiin. Kato, silloin kanssa tummasininen. Ai voiko laulaa sitä? Laivat. Laivat. Mä tein sun sisimmän. Eikö se olikin Doris? Laiva. Eikö se mene tolleen? Kuulkaa nyt vittu. Kerro mistä laivat myötä tuulen purjeisiinsa saivat. Vittu tää on hyvä biisi. Miten voi olla näin hyviä biisejä olemassa? Vielä jostain kaukaisen. Miten on näin vituusti vielä jäljellä, Herran Jumala? No niin, mennäänpä eteenpäin. Seuraavana meillä on tämmönen jahas, tää on varmaan joku aatelinen ratsastaja ja sillä köyhä kerjäläinen. Missä Suomen vaakunnassa, kunnassa kerjätään? Missä on kerjäläisiä paljon? Marttilassa, okei. Ihan siisti tuo kyllä mun mielestä on toi. Punainen, vihreä ja kultainen toimii. Tosi mitä sanomaton vaakunna. Merijärvi. Pano helvetti. Oho! Nyt näyttää, että niinku olisi joko maalla oleva laiva, taas laiva, tai sitten se ui kaljassa. Tässä on aika hieno laiva. Tätä mä en vihaa. Nyt se selvisi. En vihaa kaikkia laivoja. Tää on aika hieno. Mun mielestä tuossa on, eikö tuolla tommoset varjostuksetkin tuolla vai onko tää kuvaavaa hämää, mutta tästä mä tykkään. Tää on ihan jees. Mikä vitu Motorolan logo tai... Eikä tää Motorola? Vai Mitsubishi? Motorolan logo. Eikä tää voi olla mahdollista, että tää on joku Suomen vaakunna. Miehikkelä. Mikä tuli muuten tuo laiva? Siisti laiva. Hieno laiva, Herman. Se oli merikarvia. No niin. Mulla on jäänytkin merikarviasta aina semmonen viba, että se on siisti paikka. En tiedä miksi sanoin ton ääneen, koska ei mulla oikeesti oo. Miehikkelä. No siis vitun rumahan tuo. Eihän tota pysty kattoo. Oi nyt on siisti, mutta onko taas pikkusen too much? Siinä on taas joku arkku, josta löytyy kruunu, jota ammutaan jouskarille, joku punaisen kaulahuivin päällä. Tässä on pakko olla joku lore taustalla, mikä kertoo mitä ne tarkoittaa, mutta ei valitettavasti kerro minulle. Mikkeli. Vaakunasi on aika kikkeli. Hirven pää ja 3 apilaa. Aika vihainen hirvi. Ja aika ruma. Lapsen piirtely. Mäntsälä. No jaa. No niin, 2 puuta ja aika mitä sanomatta. Mäntyharju. No siinä on ainakin harju ja siinä on 2 mäntyä. Hyvä. Hieno logo. Muurahainen. Eikä tää voi oikeesti olla... Onko tää muurame? Multia. Onko oikeesti jollain tämmönen vaakuna? Hyi helvetti. Sitten on tähti punaisella taivaalla. Ei kun kukkahan tuo. Aika siisti itse asiassa, kun ajattelet, että se menee just tohon ja tuohon tulee toi tolleen ja sitten tolleen tommonen. Joo, tää on aika siisti, niinku yllättävä. Keep it simple, but keep it clean, but keep it cool, but keep it nice. Muonio. Meneekö ihan jees aika kärkki. Kato, se menee aika lähelle tuota. Joo. Kyllä tässä niinku, tässä on jotain logiikkaa. Ei se, niinku en mä päästä näitä vetele. Mulla on täällä aivot todistetusti tämän tierlistin myötä. Sitten on taas joku, miksi mulla tulee tästäkin joku natsisaksa mieleen? Eiks niillä ole semmonen ympyrä, missä menee... Nästi. Oh no. Oikeesti toi on varmaan vaan joku semmonen solmuhan tuo, tai niinku tommonen mikä se on. En mä tiedä, mikä tuo. Mustasaari. No jaa. Oi, että on siisti. Onko tuo niinku lakka? Hilla. Lakkajärvi. Aika siisti, kun toi on tommonen niinku tommonen. Niinku toi on tommonen. Aika makii. Muurame. Wow, tommonen keltainen. Tiedättekö keltainen? Ei kultaisen keltainen. Keltaisen kultainen. Tosta väristä mä tykkään. Ja toi punainenkin on erilainen. Tuo tommonen niinku vähän vaaleampi punainen. Tästä värikomposta mä tykkään. Vaalea punainen ja kultaisen keltainen. Ja höyheniä. Vai sulkia. Joo. Tää on aika siisti. Mynämäki.
Tiedättekö, jos siitä vaihtaisi yhden kirjaimen, niin se tulisi Munamäki. Mennään tuonne vesureiden eteen. Seuraavana on kaatunut puu, joka on aika siisti. Siellä on vähän tuommoista detailia ja sitten noin menee tolleen. Siisti, että on ollut kulmasta kulmaan tolleen. Ihan jees sanoisin. Myrskylä. Niinkö myrsky kaataa puita? Aika hauska. Aika hauska. Aika fucking hauska. Hauska. Ehkä hauskin vaakuna, mitä ikinä nähdään. Sitten on UG. Vai onko tää VG? Onko tää ainoa, missä on kirjaimia? Nyt meidän pitää sen verran luntata. Koska jos on, niin propsit. Taitaa olla. Tuolla, eikö niin on noita M:iä ollut? Ja tuolla on R:iä. Okei, eli ei oo ainoa. Mut silti aika siisti. UG ja kruunu päässä. Ai saamari. Naantali. Ei se silti absoluuttisen pängeri. Joku tuossa värikombossa mua vähän irstaa, mutta kyllä se aika makia. On aika kärkeen meni. Vai VG-kö se on? Vittu golli. Sitten taas joku iilimato menee järvessä ja siellä kasvaa pellosa heinää. No eihän se kiinnosta ketään. Nakkila. No jaa. 3 joutsetta. Aika basicki. Suomen vaakuna voisi olla. Mut siis ihan siisti. Äänekoski. Right on, Äänekoski. Right on. Aika maki. Ihan jees. Ja jälleen kerran varpaista verta vuotava vitu piisamirotta kävelee jossain järven rannalla. Nokia. Näyttäisi siltä, että teidän vaakunaa tehdessä on tehty paljon mokia. Sillä tämä ei ole hieman siisti. Pappi, joka näyttelee keskisormia. Huonosti näkyy nuo värit. Pitäisi olla vähän eri värinen toi, että se olisi siisti. Nousiainen. Valitettavasti ette nousiainut nyt hirveän korkealle tässä mun tierlistissä. Mikä tämä on? Hei, 7 veljestä. Onko tää, mistä 7 veljestä on kotoisin? Tää on niinku jostain Nintendo-pelistä, mutta päitä revitty. Nurmijärvi. Hetkinen, sehän voi olla, jos Aleksis Kiven kuolinmökki on Tuusulassa ja Nurmijärvihan tuossa vieressä, niin jos Aleksis Kivihan on asunut täällä ilmeisesti täällä päin sitten. Ainakin kuollut. Onko se sitten syntynyt Nurmijärvenä? Voi olla. Siis hyvin poikkeava, siksi mun on pakko nostaa se tonne jopa Aikamakien puolelle. Ei se kyllä niin. Täällä on kyllä hyviä täällä Aikamakiassa. Pakko se on silti nostaa sinne. Vittu, kattokaa. Hevonen, jolla on viikate. Vai onko tuo lippu? Vittu, kun tuo on katkennut tuo kuva. Tää on pakko katsoa, koska tää on aika kriittinen, että onko se lippu vai viikate. Ori Mattila. Se on vittu joku viikate. Herra Jumala. Nyt on. Ja vielä tommonen vihainen hevonen. Vieläkö se syöks tulta ja olisi veriset kaviot, niin olisi siistein asia, mitä mä oon ikinä nähnyt. Kyllä Ori Mattila nyt nousee tänne. Menneekö se viikatteita? Vittu, se menee noita viikatteita korkeammalle. Nää jatkuu kyllä aivan helvetiin. Kattokaa tätä absoluuttista pängeriä. Aivan tajuton rivi. Ja haas toinen hevonen nousee veestä, punainen hevonen, verinen hevonen. Tää ei oo niin siisti, mutta on tääkin kyllä aika siisti. Ori Vesi. Niin. Ori Mattila ja Ori Vesi. Ori, joka on vedessä. No se menee kyllä ihan jeesin. Oulu! No nyt on Oulu! Vittu jes, tunnistihan mä Oulu. Hyvä. Linna ja sinipunainen. Onko se mukaan sinipunainen? Sinipunainen, kun se kala on. Mitä vittua? Veriset evät. Ei tää kyllä hirveä siisti oo. Toi sinikeltainen linna on ihan siisti punaisella taustalla, mutta mä en ymmärrä tätä kalaa. Siellä on varmaan kalastettu joskus aikoina. Eikä sillä tässä ole mitään linnaa. Oulun linna. Ei semmoista ole olemassa. Pistää ihan jees. Sitten on taas joku, onko tää nyt naaraan merkki? Naaraat pellossa. Outo kumpu. No niin on outo. Kumpu ja outo vaakuna. Täällä on kato kans samanlaisia. Kyllä tässä on logiikkaa. Kyllä mulla ne aivot on. Pontikan keittokattila, virran päällä. Kattilajärvi, let's go. Paitsi tässä alkaa olla. Outo Kattilajärvi, let's go. Aika siisti, valkopunainen tykkään. Ja sit toi kattilahan kuuluu olla niinku veden päällä. Eikä kuulu, se kuuluisi olla tuleen päällä. Voisi myös olla veden päällä. Padasjoki. No niin. Tykkään semmoista ihan jees simppelyydestänsä. Viinipullon korki avaaja ja sieltä kultaista viiniä lentelee pois. Aika siisti. Paimio. Ihan jees. Oi, 3 mustaa venettä päällekkäin kultaisella pohjalla. Toimii. Mut silti jää aika pliisuksi. Paltamo. Ihan jees. Tääkin on jostain syystä tuttu. Punaisia ristiä, mustavalkoinen pohja. Parikkala. No jaa. Ei kyllä oo häävi. Toi on se ohra taas ja sit sillä on tommosia. No joo, ei oo häävi. Pedersjö. Joo, ei oo häävi. Pilvi, vai onko tuo niinku vesi vai joku kumpu. Ja siinä on tommonen sininen risti. Aika mitään sanomatta. Pelkosen niemi. No jaa. Tääkin on tuttu, mutta aika pliisu. Pello. No niin, no sen mä oon varmaan nähnyt joskus. No jaa. Oi, nyt on siisti.
Mä katsoin, oliko toi joku ritaarin kypärä jossain tuleessa. Wow, tiedättekö semmonen musta ritaari, sillä on tämmönen kypärä. Mut se taitaakin olla joku, se on varmaan soihtu. Vai onko toki joku semmonen ohra. Tykkään noista liekeistä, kultaiset liekeistä. Tää on aika siisti. Pertunmaa. Ihan jees. Ja jälleen kerran puu, jossa on juuret, jotka on veden päällä. Musta, puna, valkoinen. Ihan jees. Petjivesi. Mikähän vittu se oli? No, oli mikä oli. Mitä vittuja nämä on? Airoja, joissa on sulaat, nuolet. Todella typerä. Pieksämäki. No jaa. Oho! Nyt on vittu grafiikkaa. No, siis Suomen leijona sinisenä, jolla on punainen kruunu, punainen miekan kahava, punainen piippu, niinku Super Mario tulee linnasta. Sitten siinä on vielä tommoset kruunut. Joku voisi sanoa, että tässä on liikaa, mutta mun mielestä tää on aika sillain niinku, tää sopii. Puna-sininen sopii aika hyvin. Tää menee ehkä aika maki. Pietarsaari. Aika maki. Todella tyhmä vaakuna. Pihti pudos. Aika basic vaakuna. Pirkkala. Mä haluaisin tykätä tästä, mutta jotenkin tää jää vähän pliisuksi. Pälkänen. Kyllä mä laitan sen ihan jeesin puolelle, mutta jotenkin se on vähän nihkeä. No, nyt on tyhmin vaakuna, mitä on ikinä nähään. Poomarkku. Tää on vielä kämäisempi kuin tuo rupeeli. Kelloja ja lankakeriä. Ihan jees. Pornainen. Se. Siis kamppaari. Se viinapullo. Onks tää se? Porvoo. No niin, no on se tuttu. Sitä mä mietinkin, että missä mä oon nähnyt tommosen C, mutta onko se mukaan Porvoo? Miksi se on C? Aika siisti. Mutta ei mikään hirveä siisti. 3 telttaa, jossa tapahtuu taas syntisiä asioita sisällä. Posio. Tää voisi olla siisti, jos noitaisi vaan 1. Siinä on varmaan joku lore, miksi se pitää olla 3, mutta nyt se silti on ihan jees. Oi, siisti. Goat. Vuohen pää. Mukavasti detailia. Sarvetkin on tommoista ryppyläistä. Tää on aika makii. Pukkila. No niin, ja vielä pukkilan vaakuna. Mitäs tietää? Vähän siistimpi kuin tuo oraa. Aita. Tosi typerä. Punkalaidun. Paska. Kelloja metsässä. No jaa. Puolanka. Oi, tää on niinku siis tykin kuulia, jotka on tuleeseen ja tippuu jostain. Aika siisti. Puumala. Lähelle ihan jees. Kärkki. Tosi pliisu. Tosi mitään sanomaton. Pyhäjärvi. Tää on tuttu. Tää on niinku siis tosi, niinku jos pitäis AIlle sanoa, että tee vaakuna, niin se tekisi varmaan tämmösen. Onko se hyvä vai huono asia? Erittäin neutraali asia. Pyhäranta. No jaa. Nussivat kalat on tämän vaakunan nimi. Ja siinä 4 ristiä ympärillä. Siinä niinku punaiset eväät. No, syvättäis ne jotakin detailia. Pyhtää. Ihan jees. Oi, ritaari. Saatiinhan me kunnon ritaari. Hevosella ratsastava ritaari. Minkä päällä se on? Paskapalleroiden päällä. Pakko antaa pisteitä, kun on ritaari. Raahe. No niin, vittu. Raahe on aika makii. Mikä vittu tämä? Voikukkia, eiku aurinkokukkia, eiku voikukkia, eiku mitä ne on? Neilikkoja, eiku nielikkoja vihreällä niityllä. Raasepori. No jaa. Ja heti perään toinen ritaari, joka rattastaa punaisella hevosella ja sillä on miekka käässä ja se leikkaa omaa viittaa. Oi, tässä on vittu lorea. Oi, ja sillä on punaiset kengät ja punainen viitta ja kultainen joku kypärä. On siisti. Raisio. On siisti. Tai jopa ehkä siistimpi kuin se toinen ritaari. Onhan tuo nyt huomattavasti siistimpi. Ne tuo. Sitten on taas jotain turhaa paskaa. Rantasalmi. Saha. Vihreä valkoinen. Tykkään tosta värikombosta, mutta aika mitään sanomaton. Ranua. No kyllä se menee ihan jeesin puolelle, kun se on tommonen mukava väri. Ärrää. Ruotsi. Ärrin murrin. Rauma. Raumallako on tämmönen? Onko Raumalla paljon suomenruotsalaisia? Miksi niillä on tämmönen vaakuna? Kohta nää loppuu, kuulkaa. Mustavalkopunainen. Ja aika mitään sanomaton. Rautalampi. Mä en oikein saa käsiksi, että ne ei ole tulta. Eikö tää on taas vissi joku pelto. Ja siellä on jotakin köysiä. Riihimäki. No jaa. Taas on joku lumihiutale mutta ei voi olla enää lumijoki. Jääjoki. Ristijärvi. Jaa. No jaa. Vihreä tienristeys, jossa on kultainen joku äijä uppoaa vihreeseen heinään. Auttakaa! Auttakaa! Ja sit sä et tiedä, että kumpaan suuntaan sun pitää mennä, niin en tiedä. Rovaniemi. Rovaniemellä tämmönen, niinkö? Niin onko toi jätken kynttilä toi auttakaa mies? Aika nojaa. Oi, nyt on siisti. Vittu tuo siisti tuo vene ja nuo kalat. Kattokaa miten yksityiskohtaisia detaileja. Siistin punainen. Nyt on aika maki. Huovesi. Kova. Vitu mitään sanomaton. Salla. Onko tää niinku pyramiidi? Hetkinen, meillä on Suomessa. Ei Suomessa ole pyramiideja. Saltvi. No jaa. Onko tuo taas semmonen tykki, millä me ammuttiin aluksikin? Eikö tuo joku asioiden nostojärjestelmä? Tykkään kelta musta. Onko tää Turku? Ei se teidän ollut.
Savitaipale. Tykkään tosta tummankeltaisesta. Ihan jees. Linna isolla L:llä. Onko Savonlinna vai Olavinlinna? No Savonlinnahan se oli. Ei jätä kyselyn varaa ja linnakin on hyvin tuommoinen. Ei ole lähdetty rönsyilemään, niin kyllä tuo on ihan jees. En tykkää. Sievi. Kala! Punaiset eväät taas. Siikainen. Siikahan se siellä, mutta eihän tuo nyt hirveä siisti ole. 4 joutsenta. Lentää, alright. Asiallinen meininki. Siikalatva. Miettikää siikalatva, niin siinä on joutseni. Erittäin typerä. No jaa. Oi, jos tuo olisi ritaarin kypärä, niin tää on siisteä, mitä voi olla. Mutta 2 vesuria ja sitten joku tommonen on tää silti aika makia. Siilinjärvi. Hyvää duunia Siilinjärvi. Nyt löytyy se avain. Missä se oli se lukko, mihin me tarvittiin lukko? Eikö lukko, mihin me tarvittiin avain? Jossain oli avaimen reikä. Aika viturmahan se on tuokin. Siuntio. Mä ajattelin, että se olisi mun laittaa sen viereen, niin olisi tullut joku achievementti. Tossahan se on. Noin. Sujahtaa niinku isä ja äiti. Oho, mikäs tää on? Rumaa kuin saatana. Jodankylä. No jaa. Oi, nyt on siisti. Kanto, joka on tuleesa, mutta juuret on syvällä. Tämä kuvastaa sitä periksi antamattomuutta. Tää on siis käytännössä täysin sama, mutta tää on vielä tuleessa, joten tätä on hakattu vielä enemmän. Jos tästä joskus sattuu siltä tai tuntuu siltä, että tässä on turpaa, mutta ette halua antaa periksi, niin siihen oli tää 1 vaakuna. Mutta tää on sitten vielä next level. Te olette sen turpaa ja teitä sytytty tulleen, mutta silti ette halua antaa periksi. Somero. Somerilla asuu periksi antamattomuutta. Periksi antamatonta porukkaa. Tuleessa oleva rämpylä, joka pyörii huisi helvettiin. Sonkajärvi. No jaa. Aivan vitu. Kato näitä jotain. Sotkamo. Vittu, kattokaa näitä vaakunoita. Ei voi niinku mielikuvitusta käyttää. Pitääkö mun AI:lla tehdä oikeasti kaikki vaakunat uusiksi? Ja laiva taas. Punainen lippu ja tää on aika rumaa laiva kenties. Sottunga. Sottunga vittu tosta mun listalta. Käpyjä sillan alla 1 ja sillan päällä 3. Mitä se symbolisoi? En tiedä. Sulkava. Siellä on sitä soutua. No jaa. Linna taas jälleen kerran. Nyt on joku toinen linna. Aika siisti tämäkin. No se on ihan jees. Sundvaken. Missä tää oli muu linna? Oulun linna. Pistää sinne viereen. 4 soihtua. Tai näyttää niinku ihmisiltä, jolla on tämmönen pitkä tukka. Aivan paska. Suomussa. Oi, onko tää on vittu semmonen, missä on nuolia. Semmonen quiver. Mikä se on suomeksi? Nuolireppu. Quiver. Kato, laitetaan henkselit selkään ja sit siinä on vielä kirveä kuvaa. Vittu tää on siisti. Sysmä. Aika makia. Sinne crossbowin viereen. Sillähän tarvitaan nuolia. Ja taas laiva. Tässä on joku ihme vänkylä vielä. Tää on kyllä aika siisti. Ei tää mikään hirveän rumaa. Taipalsaari. Ihan jees. Ui, tässä on kans detailia tykkää. Männynkäpyjä ja terhoja ja Tammela. Tammi se olikin. Ihan jees. Vitun ruma. Tampere helvetin ruma. Nämä isot kaupungit on pettänyt. Kuopio, Lahti, Tampere, helvetin rumia. Oulukin on aika ruma. Siinä sentään on jotain. Siinä on väriä ja siinä on niinku kalaa. Kurki, jolla on pottu suusa. Asiaa. Tervola. Ihan jees. Tulessa, tää pitäisi olla Rovaniemi, koska tämähän on se jätkäkynttilä silta, missä on mutta tää onkin Toholampi. Ihan jees. Oi, nyt on taas kaikkea. Tää on joku Maarianhamina. Meillä oli jo Maarianhamina. Mikä tää sitten on, jos ei ole Maarianhamina? Siinä on, eikö toi ole Ruotsi joku merkki vaakuna toi? Turku! No niin, no on siinä jotain Ruotsia. Tässä sentään jotain yritystä. Hei, tuleeko meillä Tuusula kohta? Mä en tiedä mikä on Tuusula vaakuna. Tykkään mustapunaista aina toimii. No jaa. Ihan kiva, että tossa on niinku lehti vihreä ja sitten punaiset marjat, mutta mikä vittu tuo toinen on? Se vaan pilaa tän. No se on se Tuusula. No niin. Mikä tää on tää vitu? Siis tää olisi siisti, jos tässä olisi vaan, miettikää punaisella taustalla tämä. Onko tää puolukka? Tuusulan kunnanvaakuna on saanut aiheensa alueen historiallista vaikutusta. Pistoolilukko, vittu pistoolilukko! Ja laakerioksa. Pizzaleikkuri ja laakerilehti. Jos siinä olisi pistooli, niin sit se olisi siisti. Tai pizzaleikkuri, niin sit se olisi siisti. Mutta pistoolilukko. En mä voi sitä laittaa ihan jeessiin. Vaikka toi on hieno tuo kukka tossa. Valitettavasti nojaa. Paskakasa, jonka päällä on risti. Tysvaakuna, ihan paska. Oho! Nyt on taas detaileja. Ulvila. Kirves ja taas sitä myskiä käes. Tää on aika siisti. Ihan jees. Risti, josta tulee liekkiä taustalta. Urjala.
Ihan jees, menee tonne lukon viereen. Älä mene siihen väliin, kun se avaa ei voi avata sitä. Oi, musta vene, joka sukeltaa. Aika paska. Mikä se oli? Utajärvi. Utsjoki. No aika mitään sanomatta. No jaa. Taas on tää vihreä kultakompo, josta mä tykkään, mutta eihän tää nyt, mitä tää tarkoittaa? Uurainen. Ei tää tarkoita mitään. Nyt on taas liian paljon. Ei niinku tuossa on tynnyri, joka tulee se sinistä, keltaista, punaista. Vähän too much. Uusi kaarlepyy. 2 löhönäken lohta ja tuollakin tommonen kruunu päällä ja en tiedä. No, kalat näyttää surulliselta. En voi antaa pisteitä. Uusi kaupunki. No jaa. Vähän liian pliisu, vaala. Sitten on taas jotenkin vekoottimia ja kruunuja. Ja jäs värit. Mukava yksinkertainen vahto. Ei jätä kyllä parannettavan varraa. Eikö siis jättää parannettavan varraa. Punainen meininki, missä menee valkoinen keskellä, keltainen kuusi ja keltainen ratas. Tuo keltainen ratas, tosta mä tykkään. Jos olisi pelkkä punainen tausta ja iso keltainen ratas siinä, niin se olisi siisti. Mutta tässä on nyt vähän jotain. En tiedä. Valkeakoski. No niin, Valkeakoski. Ei se oikein lähde. Oi, tää on siisti. Kultainen pyrstö. Tulee joesta. Joo. Tää on muuten hieno. Tää on siisti. Vantaa yllätti. Tää menee aika makia. Niin no kyllä mä tonkin Vantaan koski. Kyllä mä ton oon jo nähnyt jossain tuon pyrstölön kohdalla. Oho! Punatukkanen, jolla on tuommoinen hirviä keppi ristipäässä ja on. Ja se vielä seisoo lohikäärme. Oh lord. Tää on hieno. Se jää pikkusen ehkä pliisuksi. Ei se ihan bängeriksi mene. Vehmaa. Onhan tää nyt aika makia. Lohikäärmellä ratsastava punatukkainen nainen, jolla on raamattu ja mikä se on kädessä. Mikä vittu tämä on? Niinku renkaajälet maas. Vau. Vesaanto. Oi, kurki, jolla on avaa, joka käy mihin vaan, koska sillä on tuommoinen tuolla pohjoissa. Aika siisti, mä tykkään näistä väreistä. Ja tosta avaimesta kanssa. Vesilahti. Ihan jees. Mennään itse asiassa aika makian puolelle. Aika siisti. Ja kantele. Mut miksi se on punaista? Se on vähän jotenkin ui vedessä. Vesikantele. Vetele kätteen, sanon minä. Tämä on nähnyt jossain. Mutta eihän toi nyt mitään. Aika vieremä. Aika mitään sanomaton. Kuin myös tämä. Pihti. Aika mitään sanomaton. Kaloja ihan vituusti. Liian monta kalaa. 7 kalaa. Se ei ole niin siisti kuin 7 veljestä. Viitasaari. No jaa. Ankkuri. Helvetin iso ankkuri. Yes, let's go. Nuo vähän sotkee noi kultaiset kolmiapilat tuolle. Niitä ei tarvitsisi välttämättä olla. Virolahti. Se olisi ihan se olisi aika makia, jos siinä ei olisi noita. Nyt se joutuu jäämään ihan jees. Oli puukkoja ja virrat. Niin, virrat. Ihan jees. Mikä vittu tämä on? Silkkitie, mikä menee suoraan jonnekin punaiselle. En tiedä. En osaa sanoa. No jaa. Punainen aurinko. Japanin lippu. Yli tornia. Ihan jees. No tämä on ihan mitään sanomaton paska. Yli Vieskö. Tässä on kans tosi paska. Yli järvi. Oho, tossa on sentään tommonen aika persoonallinen talo ja sitten punainen tommonen. Aika siisti. Ypääjä. Ihan jees. No mikä vittu tämä on? Kai tästä puuttuu jotain. En tämmöstä vaakunaa voi olla. Alajärvi. Mikä vittu tämä on? Hei, come on. Onko se oikeesti tommonen? Pakko tarkistaa. On se. Voi herran jumala. No siinä on järvi, joka on allalla sitä vaakunaa. Että siis okei. Mutta nyt on sille AIlle töitä. Se on vielä rumempi kuin tuo. Tai siis eihän tuo rumaa oo. En mä sitä sano. Ei tuo niinku sellainen yök. Toisin kuin esimerkiksi Lahti. Tai tuo punainen Barney Simpson, joka röyhtäisi. Mut siis tää on vaan tylsä. Vitun tylsä. Ei sillä maha mitään. Tämä ei oo helvetin tylsä. Tässä on jotain aseita. Keihään kärkiä. Ja noita apiloita. Mutta apiloita on aina joka vaakunnassa. Enon koski. No jaa. Ja 2 siikaa punaisella evillä nousee sieltä. Ai, ja punaisella silmillä on kovaa. Evijärvi. Ei se nyt hirveän kovaa oo, mutta ihan jees. Renkula, rämpylä, elikkä rinkula. Aika mitään sanomatta. Forssa. No jaa. Nyt on taas puu juurineen, lehtineen ja sen alla on vielä tommonen. Tästä mä ehkä tykkään. Sininen ja valkoinen. Se toimii aina. Vaakunnassa. Haapavesi. Huopaveeltä kun ollaan, niin kyllä se menee tuonne ihan jeessiin. Sitten on kruunulla seilaava vene, vai veneellä seilaava kruunu. Jommin kummi. Aika siisti. Kruunussa on paljon yksityiskohtia. Tykkää. Hamina. Ihan jees.
Silta, jonka päällä on risti. Meillä oli yksi tämmönen samanlainen silta jo. En muista mikä se oli. Hattula. No, miksi siinä on sitten lakkia vittu? Hei come on, jos teidän paikan nimi on Hattula, niin laittakaa nyt vaakunaan lakki. Ja taas veneellä seilava kruunu. Tää on itse asiassa vähän siistimpi jopa. Tää on, kato, yksinkertaisempi, mutta silti siinä on niinku krumeluuria. Niin kyllä tää on tuo vene on tosi tyylikäs. Helsinki! Vittu, tääkö on Helsinki? Let's go! Okei. No tässä on, tää on kyllä, tää on stadi. Tää on stadi. Meneekö se aika makiaa? Musta pitänyt arvostella ennen kuin mä tiesin, että se on Helsinki. Ei, se menee ihan jees. Mutta tuo vene on jotenkin tosi söpö. Ja se tulee jotenkin sellainen niinku, että... Ja sit täällä on, oi, naurava aurinko linnan päällä. Hauska. Helvetin hauska. Mä en oo naurannut ikinä niin paljon kuin nyt, kun näin tämän Hämeenlinnan. Sieltä se tuli se Hämeenlinna. Se on kyllä aika hauska. Tosi hauska. Mikä tuo on tuo? Onko tuo heinänläjä vai? Mä katsoin, että tuli muumien mörkö tuossa alla. Mutta se taitaa olla siis heinäkasa ja hirvi. Elikkä heinävesi. Heinähirvi. Hollola. Okei. No ihan jees. 3 mestaruusvyötä päällekkäin. Aika vitun rumia. Hyvinkään. Hyvinkään vaakunan suunnittelija tuli takaisin töistä ja pomo kysyi siltä, että no miten se vaakunan suunnittelu nyt sitten meni. Ja se vastasi, että ei mennyt huonosti, mutta ei mennyt hyvinkään. Ja sen näkee tuosta lopputuloksesta. On ihan vitun ruma. Ei mennyt hyvinkään se suunnittelu. Ei mennyt vittu se suunnittelu hyvinkään. Ei maha mitään. Ensi kerralla uusiksi. Iisalami. Ois jouskaria tarjolla tulla Iisalamissa, että maistuisiko yksi nuoli päähän. Nyt vois vähän maistua nuolia. Ja kirvestäkin siellä on. Kiva, että tässä on pietty 2 väriä, koska tässä olisi voinut lähteä pröystäilemään, mutta tää on pietty aika pliisuna. Niin mä tykkään tästä. Menee jopa ihan jeesin kärkkiin. Aika lähelle kärkkiin. Oho! Nyt on avvain. Nyt on vitsi iso avvain. Tämä käy joka lukko. Iitti. Tää on aika siisti. Tää menee ihan jeesi. Tuonne, mikä tuo oli? Iisalamiko tuo oli? Sen vielä. Oi susi! Onko meillä ensimmäinen susi? Ja 2 nuijaa. Ja mikä vittu tuo on tuossa alla? Meduusa. Nyt on taas vähän niinku lähdetty rönsyilemään, että okei, susi ja nuijat menis. Ja meduusa ja susi menis, mutta että kaikki 3 samassa. Pikkusen too much. Ilmajoki. No jaa. Ja kanteletta tarjolla. 3 kanteletta vierekkäin, punamusta tausta. Aika peesikki, ilomantsi. No jaa. Ankkuri vedessä. Ja nappi. Onko tuo niinku nappi? Taivaalla. Aivan typerää. Ja vielä värit. Punainen nappi. Inko. No jaa. Siniset linnut. Menee ja tulee ja palateessa. Jämijärvi. No jaa. Oi, että nyt toi hieno herran jumala, kunnon Brahma Bull. Punaiset silmät ja punainen kieli, Brahma Bull. Ja punaiset sarvet, nyt on bängeri. Tämä on bängeri. Joroinen vittu. Ootteko käynyt joroissa? Sillä ottaa härkä juosta naamaan pahkeata. Joroinen. Tänäkö on vihainen. Sillä on vielä tommonen siilitukkakin. Ja nyt on taas puu, josta roikkuu makkaroita. Eihän tosta tuu helvettiäkään. Juukava. Juupa justiinsa. No ei se ihan justiinsa, siinä on sentään jotain, mutta aika paskaahan tuo. Tää on se joku sairaalan merkki. Mikä se on? Yliopistoapteekin logo ja vene siellä. Ja taas tuo kruunu tuossa päällä. Too much. Liian paljon. Jyväskylä. Oisin ottanut jotakin parempaa Jyväskylältä, mutta nyt sai tyytyä sinne. Ja täällä on taas näitä justiinsa kategoria liehuvia aaltoja. Karijoki. Oi, mikä tuo? Joku musta ahmako tuo. Punainen nenä ja vasarat siinä päällä. Oikeus tapahtuu. Ja jos ei tapahdu, niin ahma tulee ja raatelee sinut. Tässä on kova. Tää on kova. Kauhajoki. Aika makii. Oi, tää on siisti. Tää on kyllä joku suomenruottalainen varmasti. Kauhava. Ihan jes. Ja taas on karhu, jolla on vitu ase kädessä ja veriset kynnet. Kyllä näissä on sitä jotain. Kontiolahti vielä. Ei se ihan bängeriksi mene, mutta aika makia tonne musta hirven viereen. Silihirvi. Oho, nyt on aika tämmönen kärkäs, terävä, sirkkeli. Mä tykkään jostain syystä tästä. Ja sillä on shuriken vielä keskellä. Tää on aika siisti. Koskitlu. Mikä vittu? Aika makia.
Tää on jostain Nintendo-pelistä. Siellä on taas tuo kruunu, eli tää on joku vitu iso kaupunki. Mitä isoja kaupunkeja meille vielä tullut? Espoo. Eikö sehän tuli alussa? Kristiinan kaupunki. Aika pitää sanoa. Tulinen vene, helvetin isot liekit. Ei oo hirveä siisti. Kärsämäki. No jaa. Kala, joka on vedessä, josta nousee tulta. Tulesta ei voi nousta vettä. Eikö vedestä ei voi nousta tulta, joten tää on aika typerä. Mutta kala on ihan siisti. Kuortainen. Menee nojaan about kärkeen. Vetskari. Tässä on taas tyhmä. Jostain syystä tuttu, mutta tyhmä. Niinku sun kurikka. Let's go. Sitten on talonpoika, jolla on verinen kuokka kädessä ja veriset kengät. Oh my god. Sekin näyttää ihan Donald Trumpilta tai niiltä 7 veljeksiltä. Kattokaa nyt, eikö näytäkin? Mihin me laitettiin se 7 veljestä? Tuolla. Tossa ihan näyttää päältä. Dannyhän tuo. Verinen Danny. Tää on pakko mennä aika makiin. Menee sen 7 veljeksen eteen. Ja sitten onkin nuija. Tääkin näyttää tutulta. Nuija mies. Mies ja nuija. Jostain syystä sillä on vihreä lannenvaate ja vihreä tukka. Miksi? En tiedä. Lappeenranta. Niin onkin. Tuttu paikka. Ihan siisti, koska se on omaperäinen, mutta ei mikään sillä hirveän siisti ole. Mutta ihan jeesin kärkeä. Oi, sydän, josta kasvaa. Siis kasvava sydän. Oi, että kun söpöö. Laukaa. Menee aika makian puolelle. Ja perus jousimies siellä ja kirves tuossa. Oi, talonpoika ampuu räköneitä. Oi, että lieksä. Ihan jees. Ukko taas, sillä on joku vitu avainkääse ja kirjakääse ja joku pyhä mies, Lieto. No jaa. Oho, nyt on aika sellainen siisti. Tai siis ruma, mutta siisti. Eli siis no jaa. Lumparland. Mikä vittu se on? Oi, taas on näitä natsisähkyä täällä ja kala. Muhos! En kyllä tiedä, että muhoksellakin on tommosia salaamoja. Miksi muhoksella on salaamoja? No jaa. Tässä on aika... Tää niinku vaikuttais niinku suomalaisilta. Se on ankkuri ja siinä on kruunu. Tää on aika siisti. Kyllä tää mun mielestä aika siisti. Naguva pennauvo. Mikä vittu se on? Aita. Perusaita, mutta onko siinä viikate päällä? Aika siisti. Kun tuo voisi olla myös tuo talon oven kaarmi. Tai siis kaari. Mutta sit se menee noin, niin se voisi olla viikate. Tässä on muuten, tää on designia. Että tässä on joku designi taustalla, eikö ookin? Nivala. Portin muoto muistuttaa kunnan nimeä alkukirjaa. Siinä on vielä N. Oh my god! Tää on siistein vaakuna, mitä voi olla. N, viikate, kultainen portti. Oh my god, tää veti mut ihan sanattomaksi. Miten Nivalalla voi olla näin siisti? Herra Jumala. Pitis tämä päiväkin koki. Sinne jää vittu. Sinne jää veriset harput ja miekalla heiluvat karhut ja vittu viikatteella heiluvat hevoset. Kaikki jää kakkoseksi. Meillä on kultainen portti, missä on viikate ja N-kirja. Vittu, se on aivan mindblowing shit. Jahas, sit tulee siivet ja lukko. Vai mikä tää on tää? Tää on monessa tämmönen samanlainen kuvio. Mikä tää on? Tää on joku ihmekuvio. Närpiö. Mutta aika siisti nuo siivet kyllä, täytyy sanoa. Menee ihan jeesin. Aika kärkisiä. 3 keihään kärkiä, no niinpä justiinsa. Nurmes. Täältäkö se tuli se Nurmes? Aika mitään sanomalta. Siis siinä missä ihan hauska, 2 väriä tuolla ihan mutta eihän tuo nyt ole sen siistipi kuin nuo 3 kanteletta. Täältä tuli taas Karjalan logo, hevonen. Mutta mikä tää on tää töngy, miten se menee tollain? Oripää. Aika rumaa nojaa. Oi rapu! Vitsi! Siisti. Yksityiskohtainen, vihreä kulta, todettu, että toimii. Oulainen yllättää. Eiks Nivala ja Oulainen aika lähekkäin? Siellä osataan tehdä vaakunoita. Eikö pistikö mä ihan jees, mun tarkoitus laittaa aika makias. Sitten on taas puu, jonka juuret menee tällä kertaa maan alle. Aika fiksua, ne muut on jäänyt aina maan pinnalle ne juuret, mutta nyt ne menee maan alle ja sitten siinä tapahtuu jotain tuossa, mitä minä en osaa selittää. Ja sitten siellä on niitä kukkia tuolla, niin tää on ihan jees. Parkana. Perhonen, jolla putoaa terää naamaan. Nyt on kohtalokasta. Perho. No niin. Ihan jees. Sarvet. Vai kun on semmoista, mistä juua. Miksi tässä sanotaan semmoista sarvia, josta juua? Aika siisti muuten. Sitten nuissa on vielä tämmönen häivytys tonne alas noissa piikeissä. Tai sitä kuva on vaan huono. Mun mielestä ne on näyttää, että niinku tuli sulta mustasta noin. Ja sit nuissa on paljon detail. Tää on muuten aika maki. Pielavesi. Eikä sekin oo siellä jossain. Ei se kyllä, pielavesihan on Nurmeksen lähellä. Menee ton fituruma piikki. En fituruma, mutta nojaa. Punaisella taustalla lentäviä lokkeja, joilla on tosi pitkät siivet. Nojaa. Mikä se oli? Polvijärvi. Nojaa.
Nyt on joku karhu tai ahma. Mikä tuo? Tässä lukkee jotain. Hei, onko tää ensimmäinen, missä lukkee jotain? Skeppäleuha siinä lukkee. Kyllä. Pori. Kyllä mä tykkään sillä. Ja siellä on vielä linna tuolla päällä, joka niinku symboloi kruunua. Vaikka sillä on myös se kruunu päässä. No. Onko tähän vähän taas niinku too much? Ilman tuota linnaa toimisi paremmin mun mielestä. Tai ilman tuota kruunua, että se linna olisi niinku sen kruunu. Niin sit se niinku symboloi sitä kruunua. Mutta ei se voi symboloida kruunua, jos sulla on jo kruunu päässä. Nyt se näyttää siltä, niin kun sä pistäisit 2 lippistä päällekkäin. Niin se on vitun tyhmä. No jaa. Sitten on taas karhu, jolla on veriset kynnet ja verinen kieli ja musta on taivas. Siellä on itse asiassa Otava tuolla taivaalla. Aika cool. Se on aika cool. Mut mitä nuo? En tiedä. Ihan jees. Pudasjärvi. Ihan jees. Ihan jees. Onko tuo ankka? Joutsen. Lintu, jolla on jotain paskaa jalakoissa. Pyhäjoki. No joo. Aita. Aita. Piste. Vittu valkoinen aita. Siinä on meidän vaakuna. Pyhäntä. Siis täytyy sanoa, että niinku graafisesti miellyttää silmää, mutta onhan tää vitun tylsä. Se on ehkä pakko mennä ihan jeesin puolelle, kun se on niinku graafisesti miellyttää silmää. Oho! Nyt on ihan siisti. Vaakuna. Eikö siis vaaka? Vaakuna, jos on vaaka. Ja heinää taustalla. Kultainen. Tää on hyvä. Tää on hyvä. Tästä mä tykkään. Pytyyn. Mikä on pytyyn? Mä menen jopa aika makian puolelle. 2 kirvestä ja on pilviä ja taas on uroksen merkki. Mä en tiedä miksi tätä pitää tunkea näihin vaakunoihin. Tuokin pelkästään noilla kirveillä toimisi tosi paljon paremmin. Nyt se menee vähän niinku... Onko se jotain liikaa? Rautavaara. Tapion Rautavaara. No kyllä se menee ihan jeesin puolelle. No kirveet on siistiä. No tässä taas ei oo mitään siistiä. Tää on aivan paska. Rautjärvi. Aivan paska. Oi, onko tää semmonen Attarain? Eiku, mikä se on semmonen, mikä on pienen merenneidon isällä? Tjaa. Reisjärvi. Ihan jees. Oi, mikä mustat halot. Tästä tulee taas natsivipat. Jostain sitten tommonen mustavalko-punainen, niin pistää silmään. Mustat halot valkoisilla liekeillä. Se ihan siistihän tuo, mutta eihän tuo nyt paljon jätä kertomisen varmaan. Rääkkylä. Jees. Kasveja kasvaa Ruokolahti. Ne on ruokoja siis. No ja. Tää on tuttu. Salmiakki tulee mieleen. Antakaa salmiakki. Just äsken sanoin, että punainen, musta, valkoinen tulee natsit mieleen. Salmiakkia. Nyt tuleekin yhtäkkiä salmiakki mieleen. Mutta eikö joku salmiakkipussi ole, missä menee tämmöset näin? Salmiakkia. Saarijärvi. Vittu tänne sitä salmiakkia. Ihan jees. Sitten meillä on korppia, 2 shurikenia. Itse asiassa aika jees. Näin kun tarkemmin ajatellaan. Sauva. Ihan jees. Talo puussa, jossa on juuret. Kiva on yksinkertainen, mutta aika tylsä. Savukoski. Ihan jeesi allas. Seinä. Sininen tiiliseinä. No eihän tosta hirveästi jää kellekään kerrottavaa. Seinäjoki. No niin, no siinä on Seinä ja joki. Et niinku, joo, kiitos tästä. Siinä on taas 3 tähtiä, joki, kalaa. Siikajoki. No niinpä justiis. Ja jees. Mitä nää on? Kalan pyrstöjä 4 kappaletta joka suuntaan. Mikä vittu tämä on? Simo. No jaa. Oi, nyt on kivuissa oleva leijonako tämä on? Vai susi? Järvi. Susijärvi. Leijonajärvi. Sipoo. Tää on kyllä aika siisti. Menee jopa aika makian puolelle, koska toi on niin tommonen, tiedättekö, iskee heti, suden pää. Basicki, voisi olla kenen vaan vaakuna, jopa minun, mutta se onkin Soini. No ja, oi tässä on siisti. Ympyrän sisällä 3, ei tuo apila, kun tuo on niinku lehti. Tämä heti pistää silmään, kun tää ei ole niinku perusvaakuna, niin se erottuu joukosta. Niin se on hyvä. Suonenjoki. Ihan jeesin kärkikahina. Saha ja metsä, eikö tämä ollut jo meillä? Taivalkoski. No jaa, menne se ihan jeesin puolelle. On tuo ihan siisti saha. Oi, nyt on vänkyrän näköinen laiva. Shredeo ja skredebadeo. Mut se on laiva, joten automaattinen justiis. Ei oo. Taivassalo. No jaa. Mikä vittu tämä on? Tukkeja menee järvellä, niin just. Ja noitten päällä hypitään ja sitten pääsee tonne kakkoskenttään. Jep. Elikkä vastustaja. Tervo. Justiisa. Ja taas nämä nunchakut. Tämähän meillä oli jo. Varmasti oli. Teuva. Ainakin samanlaiset mööpelit oli jossain. Ei toi hirveen rumaa, mutta tosi tylsä. No jaa.
Oi alasin, josta nousee punaista liekki. Tiedättekö miten tää olisi bangeri? Jos toi alasin olisi vähän niinku yksityiskohtaisempi. Koska nyt se on mustaa, vaikka mä tykkään, että se on simple, mutta toi on liian simple. Koska tuo nyt on vaan tommonen kuvio, josta nousee tulta. Pikkusen detaileja alasimmeen. Ois hyvä. Nyt se on vaan ihan jees. Tohmajärvi. Ihan jeesin kärkikahinoihin kuitenkin mennään. Mikä vitu karate heavy ukko täältä tulee. Tää on suoraan siitä, mikä se on se peli, karate-peli. Nintendolle, missä mennään sivuuttaan ja kiivetään niitä portaita ja mennään sivuuttaan. Mutta persoonallinen tykkään. Toivakka. Ihan jees. Oi, nyt on aika siisti linna. Tuommoinen korkea. Sininen katto. Punaiset seinät. Joo, tykkään. Tornio. Ihan jeesin kärkikahinoihin. Vittu nämä alkaa loppuu, thank god. Valkoiset mökit, 3 kappaletta, jos tehdään syntiä sisällä. Eikös tämmönenkin ollut, jos posio oli tämmönen? Tyrnävä. Aika tylsä. Oi, no nyt on hieno. Nyt on hieno. Onko vähän turhankin hieno? Ei se voi olla turhan hieno. Onhan tossa kato. Mutta mikä tuo tuossa keskellä? Heinäpaalu. Miekan tuppi. Tässä on semmoista, tiedättekö, aatelista. Nyt on rahaa. Nyt on rahaa. Vaasa. Tää aika makiaan mennä. Sitten meillä on, vittu hauis. Hauis näkyy, missä on ankkuri. Tää on siisti. Kunnon vittu forkku. Siinä on laitettu baby oilia vielä kätteen. Kiiltelee oikein. Ei se silti ihan bängeriksi mene. Jos sulla olisi miekka kädessä tai käsipaino, niin jos sulla olisi käsipaino tuossa kädessä tuon ankkurin tilalta, niin hetkinen, mikä se oli? Me unohdettiin katsoa, mikä se oli. Varkaus. No niin, mennään silti aika makian kärkikahinoihin. Sitten seuraavana meillä on täällä vilppula. Punainen, jossa aivan vitun tylsä. Sitten seuraavana meillä on täällä, onko ne on niinku sukset? Ja siellä on taas tuo, auttakaa mies tuolla keskellä. Kato, pitkä tukka sillä heilu ja kädet heiluilla. Auttakaa. Vimpeli. No, aika mitä sanomatta. No jaa. Ja viimeinen, mutta ei todellakaan vähän. Vittu, mikä täällä on viimeisenä? Kattokaa. Väyri maksamaa laatikko. Vöyri maksalaatikko. Mikä vittu se semmonen kunta on? Mikä on vöyri maksamaa? Vöyri maksamaa. Entinen Suomen kunta, joka sijaitsi Pohjanmaan maakunnassa. Sinisessä kentässä vedenhaltija pitäen oikeassa kädessä kalaa ja vasemmassa apilan lehteä. Vittu mikä kuva. Vöyri tuu maksamaan. Jos tuolla ei olisi niinku mitään kädessä, että se olisi vaan näin. Sillä olisi pitkä tukka. Ja sit itse asiassa sillä ei olisi kalan pyrstöä, vaan sillä olisi ihmisen jalat. Ja sit en mä tiedä miksi mä nyt rupesin vaan fantasioimaan jostain alastomasta miehestä tässä, mutta mä niinku lähdin sitä showpaini-vaakunaa hakemaan. Jos minä saisin vaakunan tehdä, niin siinä olisi mies alasti näin vaan siinä kannessa. Mut niin katsokaa niitä detaileja. Täällä on absit, täällä on kylki-absit, täällä on rinta-absit, täällä on kaula-absit, hauis-absit, forkku-absit, silmäpussi-absit. Kaikki on. Ja vitun kirkkaat, jostain syystä valkoiset nännit. Niin on täällä valkoista, on se silmätkin valkoiset. Yleensähän miehillä varsinkin niin on niinku silmät ja nännit on saman väriset. Mut siis kyllähän tämmönen aivan absoluuttisen bängeri. Siisti, poikkeava, upea. Se ei oo ihan paras. Se menee Brahmapulli eteen. Miksi sanotaan miespuolista merenneito? Merimies. Merimies tuli viimeisenä siellä ja sillä me saatiin. Ja siis mikä se oli se nimi? Tuu maksamaan. Tuu maksaa mut ulos täältä kunnan. Vaakuna oli melko bängeri. Mut siis mä en tiedä yhtään näistä absoluuttisen bängerin vaakunoista. Mä en tiedä, että tämmösiä on olemassa. Tää oli erittäin sivistävä tempaus. Mut kiva, että tuli tehtyä. Täällä oli hienoja vaakunoita erittäin paljon, mutta myös erittäin paljon tylsiä vaakunoita. Mikä teidän mielestä oli paras vaakuna? Oletteko samaa mieltä kuin minä? Varsinkin siis olette eri mieltä. Kirjoittakaa se tuonne kommentteihin, koska erimielisiä ihmisiä on mukava nähdä maailmassa. Muistakaa kaikki lossauttaa sitä subscribe-nappia ja nähdään ensi videossa.